eli siis tää on tämmönen video. Tai siis, niin tää on semmonen video, missä mä menen semmoiseen koirakerhoon. Ja siis mä oon kuvata niin kuin 2 tuntia koulun jälkeen. Ja siis mun piti kuvata niin kuin heti koulun jälkeen, mutta sitten mä en jaksanutkaan, niin että tää tulee vähän 2 tuntia myöhemmin, mikä mulla oli tarkoitus kuvata. Ja siis tää olisi ihan kiva, että jos joku tykkäisi ja tilaisi mun kanavan ja kommentoisi vaikka jotain kivaa. Mä siis pidän tällä pahanna, mut mä nyt oon niinku syönyt 2 leipää ja sitten en muuta. Ja niin mulla nyt on nälkä. Mä voisin vaihtaa vaatteet, koska mun vaatteet on aika likaiset. Asun tätä, et ei ihan mikään kiva. Mä pidätin tätä tänään koulussa silleen, mut en mä ois niinku halunnut. En puhuta, mä en osaa kuvata, mut siis tää on mun eka video. Joten tää on tämmönen. Voin nytten etsiä mun vaatteet. Tai siis mun vaatteet. Laitan nyt sen karvahuppariin. Jotkut kivat vaatteet. Tuolta meidän vaatehuoneesta. Oh my god. Niin mä menen nyt kattoo niin kuinka sumusta. Tässä on siis meidän koira. Se nimi on Roki. Kukastaanpas ja katsotaan. Tää on vähän huono laatu, mut sit siis tämmöset housut. Mä laitan niinku nää ja sitten tän. Siis mä ärsyttää, koska tää on huono laatu. Mä en maha sille mitään. Nyt mä sain vaihdettua nää. Nyt mä voisin laittaa niinku jonkun kivan kampauksen, koska tää mun tämänpäiväinen kampaus on mennyt vähän hyvälleen. Voitaisko sanoa, että tää ei oo mennyt, mutta tää on sit auennut. Ja siis mä haastan, koska mun tukka on näin paksu. Ja siis mä en oo harjannut pitkään päivänä. Siis mä en oo harjannut pitkään aikaan, koska mä en oo jaksanut. Niin vois harjata nää. Mä kävin niinku kai en eilen vaan sitä eilen niinku suihkussa. Niin siellä mä harjasin kyllä. Eli mä oon harjannut niinku 2 päivää sitten. Tai en tiedä. Mä en tiedä onko harjata. Siis mä oon kauhean tämmönen niinku juttu, että niinku mä haluaisin harjata. Mutta siis mä en kuitenkaan harjaa. Ja siis mä tein tämmösen mulla olisi mitään hajun, näettekö te? Ehkä te näette jotenkin, mut siis mä niinku alan tekee punkkaria. Näin. Ja nyt sitten mä laitan näin. Sitten mä alan hakee nopea niinku semmonen, mikä se on? Kumilenksu. Siis tämmösen kumilenksun. Ja sitten mä niinku nää aukenaisit, tai siis nää, jotka roikkuu hiukset, otan ja sitten mä laitan tän kumilenksun tähän. Näin. Ja sitten mä vähän laitan, tosi vähän, niin tätä hiuskelia. Ja siis mä nyt laitan tämmöstä naaman, koska nyt kun alkaa ole taas kylmät kelit, niin mun naama, miten se menee kuivaksi kuitenkin. Mä en tiedä miten vois sanoa sen, mutta mun naama kuivaantuu. Niin mun pitää käyttää tämmösiä erilaisia rasvoja, tai naurasvoja. Joo. Siis mä en niinku käytä yleensä niinku mitään niinku rasvaa niinku kesäsin, koska no mun naama ei mene niinku yhtään kuivaksi. Niin mun ei tarvii. Mut sitten taas syksyllä ja talvella mun vähän niinku pitää, koska sitten ei mun niinku pidä, mut mä haluan, koska mä en halua, että mulla taas niinku
kuiva tää naama. Lähdetään. On nyt yhtään mitään, mitä mä voisin tehdä. Nyt korkeudessa. Että saa nähdä tätä mun koulukuvaa. Mut siis... tänään mennään tänne paikkaan. Käydä tästä niin kun mun käyttäjästä vähän niin kun tämmösiä tietoja. Eli siis tää on tämmönen mun hullu käyttäjä, jonne mä teen videoita. Mun suunnitelma oli niinku aluksi, että mä tekisin niinku My Day-videoita ja Get to Very With Me-videoita ja kaikki tällaisia videoita. Niin, joo. Mut siis se oli mun suunnitelma, joten tänne voi myös tulla jotain muita videoita. Eli nyt vaikka huomenna niin voi tullakin joku vaikka läksyöntekovideo. Moi! Mä tain sulle tuliaisia tästä. Oi, kiitos. Mä en tiedä, kun se mies vaan laittoi siihen sen. Joo. Niin se varmaan kuuluukin jotenkin tähän. Ja sulle. Oh my god! Veri tuo aina, niin kun mulla tai tuliaisia, kun se on reissussa. Niin nyt se oli ollut viikon Kreikassa. Ilman, että mä niin paljon tiesin siitä reissusta mitään. Nyt se antoi mulle tämmösen. Yhtään tiedä, mitä täällä on. Ei mitään. En mä tiedä, että se antaa mulle tuliaisia. Tänään. Mut me voidaan unboxata kohta. Mut siis meidän yhtään me jäätiin. Et mä voin tehdä se joskus niinku videon, kun mä kerron tästä jotain. Mut nyt unboxataan. Niin kuin mä äsken sanoinkin, että mä en yhtään tiedä mitä on. Nyt me unboxataan tää. Ja siis mä en oo ollut Iiriksen kanssa pitkään aikaan, koska on ollut koulu ja se on ollut siellä Kreikassa silleen, niin joo. Nyt oikeesti katsotaan mitä täällä on. Ei mitään hajua. Tosta. Au. Oh my god. Tämmönen, onks tää niinku kaulakoru? Oh my god. Mun lempiväri. No. Ei ollut muuta. Oh my god. Kiitos ihanasti. Mun kaveri vaan soittaa tuolla ja oottaa mä vastaan, mut mä nyt vastaan sille. Siis tää on ihan sika hieno. Wow. En mä kuvitellutkaan. Tää näyttää ihan niinku olisit itse tehnyt tän, kun tässä on niinku tämmönen lukko. Tämmönen. Niin. Ihan niinku olisit tehnyt tän ite, mut ei se nyt ihan... Miten tää aukastaan? Wow. Ihan sika hieno. Oh my god. Siis... Kiitos Iiris, ihan sikana. Tää on ihan sika hieno. Mä tykkään. Oh my god. Oh my... Mä en voi... Siis mä oon aina niinku toivonut tämmösiä koruja Kreikasta. On ollut valkoisia, sinisiä, turkoisia ja tämmösiä. Ja mä joskus niinku viime Kreikkaan matkalla sanoin äitille, että mä haluan tän. Niin äiti oli silleen, no ei, kun se on niin, että se maksaa niin paljon. Niin nyt mä niinku sain tän. Wow. Oh my god, mun on pakko laittaa tää heti. Venyttyykö tää? Ei tää veny paljon. Mä en näe mitään. Mä näytän niin hassulta, jos mä laitan tän. Mä laitan tän ja sit mä... Mä siis saa tätä edes mun päähän. Mä koitan niinku saada sen tälleen. Että mä näen minne tää niinku menee. Ei herra jumala.
Onko se kiinni nyt? Mä en oikeesti halua, että tää minnekään tippuu. Nyt se niinku on. Okei, eli siis se on tämmönen. Tosi hieno. Pitää laittaa äitellekin viestiä, siis kuvan, että mä sain Iirikseltä saan tuliaiseksi. Oh my god, mä en oikeesti usko, että mulla edes on tämmönen. Siis vaikka mulla ei oo oikeesti niinku, kun mulla on vaan 4 korua. Mulla on niinku kädessä. Itse asiassa mulla on 5 korua. Mulla on tässä tämmönen. Siis mulla on niinku tämmönen kaverin tekemä. Sitten mun siskon tekemä. Ja no, tää on Kreikasta. Sitten tää on niinku mun kaverin antama PF-koru. Siis oikeesti ihanaa. Kiitos. Siis tässä ei tätä hintalappua. Tässä on varmaan ollut se hinta tossa, mutta ei oo enää. Mun siis kynnet on aivan karsessa kunnossa, oh my god. Mä laitan äitille äsken viestiä ja laitan tästä kuvan. Se on siis töissä, niin joo. Ennen mä käytän meidän koiran pissalla. Ja nyt se pitää varustaa. Oh my god! Ei. Tää on siis ihan hirmu suositusta. Mulla on senkin tässä. Noniin. Lauaksi. Okei, niin. Mä menen vääräpäin, kun mä pitää näin. Hei, Hei, sä oot täällä. Tältä puolelta myös tänään. Oi, mä oon ihan pullea, tai nämä menee sinulle. No niin. Otan vaan doksit, kun mä käytän sen ihan tossa takapihalla. Siis, onks tää homeessa vai mitä? Siinä on kauhea vessa. Apua, te ette näe mitään. Joo, mennään. Odota. On kauhea Rocky, odota. Niin. Tule! Okei, siis Rocky nyt saisi vaan mun jalkoja. Joo, niin mennäänkö? Ei me sinne mennä. Eikö sä tee pissaa? Eikö sä tee nyt pissaa? No ei sitten. Tule tänne! No niin. Siis mä riitelen ton kaverin 26 minuuttia, kun se aina haluaa tulla eka sisälle. Ja nyt se on sillä, että ovi on ihan tuolla toisella puolella. Okei, toisella puolella. Se mun kerho alkaa niinku 5. Joten mä niinku menen 5. Oh my god. Niin. Mä en yhtään nimellä tekisin, koska mä oon niin sillä... Mun pitäis lukea kokeisiin, mut kun mä en jaksa. Mut silti mä haluan tehdä jotain. Ja niinku, sitten mun pitäis niinku siivota mun huone. Mut kun mä jaksa. Mut silti mä haluan tehdä jotain. Mitä mä teen? Ja siis joo. Tää maastaa vähän kun tää ei veny. Mut siis... What the tää on silti ihan sikakiva. Katon vaikka telkkari hetki. Näytän kaikki mitä mä niinku tykkään kattoo. Bye. Mä katon tätä. Sitten, mikä tää on? Sitten mä katon tätä, vaikka mä oon kattonut tän aina. Ja siis mä välillä ihan huikseen katon Barbie. Mä en oo ikinä kattonut tätä, mutta mun pikkuveli kattoo tätä. Ja sitten mä katon niinku Barbie ja tätä vitsin Vuokkoa, Jani ja Vuokon pieni valtakunta juttua. Niinku ihan vaan turhaa, koska ei mitään tekemistä. Näitä mä nyt voisin katsoa. Sitten mä katon myös tätä
tää ei ole siis suomalainen. Nyt mä voisin niinku katsoa vaikka tätä. Ja siis mä teen huomenna sen, tai siis mä huomenna siivon mun ton huoneen, joten mä huomenna teen sitten videon. No niin, nyt Sarki. Jäi! Älä syö. Syö mun kättä. Kuoleen, kun mä en juo. Huomoin. Mun on pakko mennä nyt juomaan. Taito! Mä tiedän, että nyt ei ole kaikki päivä, mutta otan siitä vähän keksiä. Mä katson nyt siis tällä hetki ja siis mä teen uuden kilpin. Siis mä voin sitä ohjaamaan hetki. Siinä varis oikeesti. Miksi se? Oikeesti. En tiedä näettekö te, mut siis se söi meidän roskapussia, joka on nyt niinku niinku ei herra jumala. Ei herra jumala. Minut onkin vähän tyhmiä. Hei, mä en ois huomannut, mulla on tossa haava. Ai, se on kipeä. Mut juu. Mä en oikeesti nyt tiedä, mitä mä teen. Mä menen sinne kerhoon 2 tunnin päästä. Ja hetkonen. 7 minuutin ja 2 tunnin jälkeen. Niin. Joo. Alkaa mitä haju, milloin tää loppuu, mut siis mä haluan lukea sitä tehdä viiva. Ja että kumittaaks niinku tää pää oikeesti? Oikeesti, onks totta? No ei tää kumita. Ei, siihen tulee vaan tämmöstä mustaa jälkeä. Tähän vasta seuraavan klipin silloin kun äiti tulee. Eli joskus 4 maissa eli tunnin jälkeen. Eli mä chillailen silleen tunnin ja sitten tulee seuraava klippi. Koska mä nyt paljon tiedä mitä mä teen tässä videossa. Tai niin kuin nytten. Niin, joo. Oh my god. Siis kello ei vielä ihan tasaa. Kello on niinku nyt puoli. Niin, enää puoli tuntia. Tässä on puoli tuntia. Et äiti tulee siis töistä. Mä oon ihan hikinen, kun mä oon telpparilla. Eikö vaan ottaa tätä hoppariipis? Ja siis makoilin äsken sängylle vaan pelasin semmoista My Hotellia. Niin sitten tää vaan lähti. Siis mä haluan tarkastaa, että meneekö tää rikki tai mitään. Se vaan niin virtas. No tää päät on ainakin ehjä. Mut onko tää pää? No sekin on ehjä. Mä en nyt ehkä laittaa tätä, koska sitten kun siellä koirakerhossa, niin jos joku on vaikka pentu ja villintyy, niin jos se taas meneekin silleen, että se roikkuu sitten niin. Niin kuin sinä höppänä. Mut joo, täällä monessa, koska me lataan mun puhelinta nyt. Ja juu, 46% akkuu. Et nice. No siis 6 minuuttia yli 4. Eli äiti on päässyt 6 minuuttia jo sitten.
niinku töistä. Mut jos sillä ei ole vaikka Mikkelissä työt, niin sitten se varmaan on ajamassa kotiin. Tai sitten on hakemassa mun pikkuveliä. Koska se ainakin sanoi kai tänä aamuna kai, että se hakee niinku mun pikkuvelin eskarista niinku joskus vähän yli 4 aikaa. Se sanoi jotenkin silleen. Mut kuitenkin enää tunti ja tuntia jotain, en mä tiedä miten minuuttia on. Miksi tää näyttää täältä? No ihan sama. Sitten meillä piti olla suunnistusta eilen. Mut sitten niinku satoi, niin sitten ei niinku sitten me ei sitten suunnistettukaan, niin meillä oli ai saa sisäliikkaa. Että joo. Mä laitan tän kiinni. Nyt sen ei pitäisi lähteä. Mä vien, en mä ehkä, kun mä laitan sen tän pakki oli niin rokiin täältä sitten mä muistan, voisin soittaa mun parhaalla kaverilla hetkeksi, koska me ollaan puhuttu pitkään päivään, niin mä soitan vaikka sille hetkeksi. Ja samalla mä otan nää roskat täältä mun kynnen alla, koska mä astan mitään tekemistä. Niin mä menen ainakin hetkeksi ulos ja vaan istuu ja ootan, että äiti tulee. Koska niin mulla on muut tekemistä, mulla on kuuma ja mä haluan itse asiassa raikista ilmaa, että senkin takia itse asiassa mä menen mun puupanin selkään. Me tehdään niinku puukässässä jotain vitun. Mä katsoin niinku postilaatikon. Mitä? Se lähti. Hei, tää video on nyt tässä. Mä en enää kuvaa sit siellä, joten heippa!